ole hyvä. Kiitos. Hyvät toverit, kiitän kutsusta saada osallistua tiedonantajafestivaaliin. Olen tässä vuosien varrella aina silloin tällöin näihin tapahtumiin voinut osallistua. Ja kyllä tässä täytyy se sanoa, että vuosien aikana on tullut tehty työtä myöskin tiedonantajan levittämiseksi. Toivon lehdelle menestystä. Suomessa ei todella ole paperimediaa, joka tarjoaisi vaihtoehdon nykyiselle politiikalle ja nostaisi esille niitä todellisia kriittisen politiikan perusteita, joille voi ainoastaan rakentua sitten vastarinta tätä uusliberalistista vyörytystä ja kriisipolitiikkaa vastaan. Suomen eduskunnassa kyllä on oikein selkeästi havaittavissa se vaihtoehdottomuuden ilmapiiri, ja se kyllä ulottuu todella hallituspuolueesta oppositioon. Suuret oppositiopuolueet eivät kyseenalaista sitä hallituksen peruslinjaa. Voidaan esittää jotakin näennäisiä pieniä nyanssimuutoksia ja pitää yllä suukopua, mutta todellisuudessa ollaan sitouduttu EU:n talouskurisopimuksen mukaiseen uusliberalistiseen kiristyspolitiikkaan ja toistetaan aivan samoja argumentteja kestävyysvajeesta ja kriisitietoisuuden tarpeellisuudesta. Laidasta laitaan, ja tämä on todella äärimmäisen suuri huoli, kun tiedämme, että tämän hallituksen varsinaiset poliittiset hyökkäykset ovat vasta tulossa, hyökkäykset työväenliikkeen, ammattiyhdistysliikkeen saavutuksia ja hyvinvointipolitiikan murtamiseksi. Ne ovat vasta tulollaan. Todellakin tämä ideologinen yksituumaisuus tämän oikeistolaisen politiikan perustoista ihan hirvittää suorastaan. Kestävyysvajeesta on puhuttu, sehän on termi, näitä laskelmiahan on tehty Euroopan unionissa jo pitkään, ja niitä on nyt sitten entistä tehokkaammin talouskurisopimuksen myötä myllytetty myöskin jäsenvaltioille ja niiden talouspolitiikan pohjaksi. Tämä kysymys kestävyysvajeesta on tietenkin hyvin monelta osin kiistanalainen ja varsin heikoille faktoille ja lähtökohdille rakentuva propaganda. Voi sanoa, että se on se suuri perusvalhe, jota vasten voidaan panna nojaamaan uusia pienempiä valheita aivan loputtomiin. Mutta jos tätä perusargumentaatiota ei missään aseteta kyseenalaiseksi, niin ollaan tietenkin hyväksymässä kaikki se veropolitiikka, tasaveropolitiikka, kulutusverotuksen kiristykset, mutta ennen kaikkea leikkaukset, jotka kohdistuvat sosiaaliturvaan ja julkiseen sektoriin. Tässä toverit on erittäin selkeän kuvan Kreikan ja kriisimaiden tilanteesta ja siitä talouspolitiikasta, talouskurin politiikasta, jonka koekentäksi nuo maat ovat alistettu. Mutta itse asiassa aivan sama poliittinen perussisältö on myöskin sillä politiikalla, mitä meillä täällä Suomessa harjoitetaan. Tuore budjetti, joka esiteltiin tässä viikolla eduskunnalle, siitä on voi sanoa siivottu kaikki elvytyksen ainekset, ja perustoiltaan se pyrkii vain tämän niin sanotun kestävyysvajeen
kuromiseen. Ja se tapahtuu painotetusti leikkauksin, jotka kohdistuvat kuntiin ja tietenkin myöskin sosiaaliturvaan. Tuon kestävyysvajeen perusteluissa on vaan se tietysti ongelma, että argumenttien esittäjien kannalta, että se vaje, arvioitu vajeen haarukka on varsin laaja. EU-komission arvio on 6,2% ja näiden tutkimuslaitosten alin 1%. Siihen väliin mahtuu Suomen Pankin 4% ja valtiovarainministeriön 3,5%. Aika kestämättömäksi tuon argumentin pohja osoittautuu, kun tästä voimme suoraan laskea, että jos haarukka on yli 5%, se tarkoittaa, että totuus on tai tämä haarukka on yli 10 miljardia. Kaikessa muussakin siinä, mikä on uuden budjetin perusteluina, on hyvin pitkälle samanlaiset ongelmat. Ne koskevat talouskasvuennustetta, Suomen Pankin, palkansaajien tutkimuslaitoksen ja valtiovarainministeriön, Danske Bankin. Kaikilla on omat arvionsa ja hajonta on melkoinen. Myös työllisyysarviot ovat yhtä hatusta vedettyjä. Budjetti lähtee siitä, että työttömyys alenee 8,3% 8,2%. Ja tämä ennuste perustuu siihen, että käytetyt tilastot ovat tilastokeskuksen tilastot, joissa heinäkuussakin poikkeama työhallinnon omista tilastoista oli 135 000 työtöntä. Tällaisilla faktoilla, tällaisilla niin sanotuilla faktoilla ja tiedoilla meitä muonitetaan ja myös eduskuntaa muonitetaan. Ja viimeksi eilen Suomen Pankin pääjohtaja Liikanen kävi korjailemassa näitä argumentteja ja vahvistamassa kansanedustajien kriisitietoisuutta. Hyvin huonosti tähän kestävyysvajeen kuromiseen sopii se, että hallitus toi keväällä hallitusohjelman ulkopuolelta esityksen yhtiöveron tuntuvasta alentamisesta 2014, vaikka tämä nyt pitäisi ainakin kaiken järjen mukaan suurentaa kestävyysvajetta eikä kuroa sitä, kun valtion tuloja vähennetään. Mutta tämän yhteisöveron alennuksen kokoomus runnoi läpi, ja sitä varten tietenkin tässä on nostettu tätä kriisitietoisuutta. Tietenkin on niin, että aina kun on kriisi, niin tehdään suuria rakenteellisia ratkaisuja, on sitten veropolitiikassa tai sosiaalipolitiikassa tai kuntapolitiikassa. Ja kun kriisi on väistynyt ja kääntynyt kasvuksi, näitä ei kuitenkaan koskaan peruuteta tai palauteta ennalleen. Todellisuudessa Suomessa tietysti on koko 2000-luku kevennetty tuloveroja, ja tutkimukset osoittaa, että nuo kevennykset kohoavat 10 miljardiin. No, tässä aivan kuten kriisimaissa velalla on keskeinen rooli. Velka on se piiska, jolla tässä pidetään kriisitietoisuutta yllä ja jolla perustellaan sitten kaikki veron kiristykset ja suuret leikkaukset.
On hyvä muistaa, että julkinen velka on samalla myös yksityistä varallisuutta. Suuri julkinen velka ei suinkaan ole välttämättä osoitus siitä, että kansakunta kokonaisuudessaan olisi köyhtynyt. Velkakeskustelussa ja velkatilastossa puhutaan yleensä bruttovelasta eikä nettovelasta. Emu-kriteeri EU:ssa on tämä juuri julkinen bruttovelka ja sen tason seuranta. OECD pitää myöskin tilastoa nettovelasta, ja se onkin kyllä Suomenkin kannalta hyvin mielenkiintoinen. Tilaston mukaan on 6 maata, joissa julkinen nettovelka on negatiivinen, eli niille ei ole julkista nettovelkaa lainkaan. Ja nämä valtiot, joilla on positiivinen nettosaatava, on Ruotsi, Viro, Etelä-Korea, Luxemburg, Suomi ja Norja. Suomen sijoittuminen tähän joukkoon johtuu Suomen suurista eläkerahastoista, samoin kuin Ruotsin, ja Norjalla tietysti ovat suuret öljyrahastot. No näin nähdään, että julkisen bruttovelan kasvusta huolimatta Suomen julkinen sektori ei ole köyhä tai varaton. Ja tässä mielessä on varsin helppokin osoittaa se, että tässä kestävyysvajekeskustelussa velkaa käytetään tietenkin tämän talouskurin ja kriisipolitiikan perustelun välineenä, aivan samoin kuin tähän vajekeskusteluun ja vajepropagandaan liittyvää vaatimusta työurien pidentämisestä ja perusteluja työvoiman tarjonnan lisäämisestä. Pääministeri Kataisella, se oli tällä viikolla eduskunnassa puheessa päähuoli, että Suomessa työvoiman tarjontaa pitäisi lisätä, kun samaan aikaan meillä on 400 000 työtöntä ja työttömyys on rajussa kasvussa, vienti syöksyssä ja uusi irtisanomisaalto on käynnistymässä julkisella sektorilla kunnissa. Tuntuu hyvin absurdilta, järjettömältä kuunnella tällaisia keskusteluja, tällaisia perusteluja, että meillä pääongelma on työvoiman tarjonnan vähäisyys, kun olosuhteet, missä elämme, on raju massatyöttömyys, kuten täällä puheenjohtaja Väisänen hyvin oivallisesti ja määrätietoisesti tässä osoitti. No, tietenkin kaikissa näissä kestävyysvaje-argumenteissahan tavoitellaan aina samaa poliittista maalia. Työuria halutaan kasvattaa ja työvoiman tarjontaa lisätä, jotta eläkejärjestelmiä voidaan romuttaa ja eläketasoja leikata ja tehdä kaikkia muitakin, muun muassa työttömien toimeentuloon liittyviä heikennyksiä. Kaikkein uusimpia avauksia oli tämä pari päivää sitten esitelty tunnin-kahden tunnin päivittäinen hyppytyö, pakollinen palkaton hyppytyö jokaiselle työttömälle. Tämä mainittu hyppytyö liittyy tähän rakenneuudistusohjelmaan, jota täytyy todella hämmästellä, missä valmistelussa vasemmistopuolueet, sosiaalidemokraatit ja vasemmistoliitto ovat mukana. On puhtaasti tämän tyyppisillä uudistuksilla, sehän on vain yksi niistä esityksistä. Tämän syksyn aikana tehdään kokonainen ohjelma toimenpiteitä, joilla työttömien työn vastaanottovelvollisuutta kiristetään. Ja käytännössä se johtaa tietenkin kymmenin tuhansien työttömien sulkemiseen ansiosidonnaisen ja myöskin muun työttömyysturvan ulkopuolelle. Tällä tavalla tavoitellaan työttömyysturvasäästöjä ja suoraan pääministeri Katainen sanoi myös, että ensi kevään kehysriihen päätökset
ja leikkaukset liittyvät juuri työttömyysturvaan. No, vielä eläkepolitiikasta. Me tiedämme, että Suomessa on eläkerahastot ylittäneet 150 miljardin tason. Aiemmin sanottiin, että rahastoja kerätään, jotta suurten ikäluokkien eläkepaineista selvitään. En tiedä, millä vuosisadalla ne purkautuvat sitten ne suuret ikäluokat, koska kukaan ei ainakaan, nyt kun parhaillaan suuret ikäluokat ovat eläköitymässä, kukaan ei puhukaan siitä, että eläkerahastoja käytettäisiin tai purettaisiin, vaan keskustelu käy eläkeiän korottamisen ja eläkemaksujen kiristämisen ympärillä. Nämä miljardit halutaan säilyttää sijoitus- ja pelirahan yksityisellä pääomalla ja suurilla yrityksillä. No, tässä oikeastaan tästä kestävyysvajekeskustelusta on todella murheellista todeta se, että eduskunnassa ei ole puolueita, jotka asettaisivat kyseenalaiseksi tämän talouskuripolitiikan perusargumentit. Eli voi sanoa sen suuren valheen, jota vasten pannaan nojolleen sitten kaikki pienemmät valheet, joilla sitten keskustelua hallitaan. No, en jatka pidempään, että tilaa jää keskustelulle, ja keskustelussa meillä on sitten mahdollisuus syventyä näihin asioihin enemmän. Minusta erittävät puheenvuorot nostivat esille toiminnallista näköalaa, ja minä kaikilta osiltaan yhdyn niihin. Kiitoksia.